Moi, en tässä. Oot se joskus nähnyt tai kuullut tällaisen lauseen suomeksi? Mä menen syömään. Mä menen syömään. Tässä videossa mä kerron sulle, mistä tässä on kyse. Kannattaa todella opetella käyttämään tätä rakennetta, koska se on tosi, tosi yleinen. Niin puhekielessä kuin yleiskielessäkin. Tämän rakenteen nimi on kolmas infinitiivi. Englanniksi Third Infinitive. Kun mä sanon vaikka mun kollegalle, mä menen syömään, niin mä viestitän hänelle, että mä menen toiseen tilaan, toiseen paikkaan. Ja mä myös kerron hänelle, mitä mä menen sinne tekemään. Toki mä voin sanoa, mä menen ravintolaan syömään. Mutta tärkeintä on se, mitä mä menen tekemään. Ja Suomessa, suomen kielessä siis, me voidaan ajatella tekemistä myös paikkana. Me ei suoraan sanota, mihin me mennään tekemään sitä asiaa, mutta siihen verbiin sisältyy suunta. Mä menen johonkin tekemään sitä asiaa. Ja sitten taas. On tämmöinen kuin mä olen syömässä. Oletko nähnyt tätä? Kun joku laittaa mulle vaikka tekstiviestin ja kysyy, hei, missä sä olet? Mä voin vastata, mä olen syömässä. Eli mä kerron, mitä mä teen. Mä kerron myös, että mä olen jossain muualla, jossain, missä mä syön. Ja tämä seuraava on myös aika yleinen, mutta ei ihan niin yleinen kuin nuo kaksi ensimmäistä. Kun mä tuun takaisin sieltä ravintolasta tai toisesta huoneesta, niin mä voin sanoa, mä tulin juuri syömästä. Silloin mä sanon, että mä tulen jostain muualta ja mä myös kerron, mitä mä olen tehnyt siellä. Tämä on helpompi ymmärtää, jos sä teidät paikallissijat, kun mä sanon mä menen syömään, niin mä käytän kolmatta infinitiiviä illatiivissa. Illatiivi on sijamuoto ja se vastaa kysymykseen, mihin? Mihin sä menet? Mä menen syömään. Jos mä sanon mä olen syömässä, silloin mä käytän kolmatta infinitiiviä inessiivissä. Inessiivi vastaa kysymykseen, missä? Kun joku kysyy multa, missä sä olet, niin tämä on ihan hyvä vastaus. Mä olen syömässä. Mä voin sanoa, mä olen keittiössä syömässä, mä olen ulkona syömässä tai mä olen ravintolassa syömässä. Mutta mä olen syömässä riittää. Niin kuin monessa muussakin asiassa, niin konteksti on tosi tärkeää tässä. Jos tämä vastaus ei riitä tai konteksti ei riitä kertomaan, missä mä olin, niin silloin tämä toinen ihminen voi kysyä multa lisää kysymyksiä. Jos mä sanon, mä tulin juuri syömästä, niin silloin mä käytän kolmatta infinitiiviä elatiivissa. Elatiivi vastaa kysymykseen, mistä. Jos mun kollega näkee minut ja kysyy multa, mistä sä tulet, mä voin vastata, mä tulen syömästä. Tai mä tulin juuri syömästä. Mistä tarkalleen? Ei sillä ole väliä. Mä voin sanoa, mä tulin juuri ravintolasta syömästä. Mutta en tarvitse, ellei toinen ihminen kysy sitä. Tekeminen on tärkeintä. Mun mielestä tämä rakenne on niin tärkeä ja niin yleinen, että se kannattaa ottaa käyttöön mahdollisimman pian. Ei nyt ehkä alkeiskurssilla, mutta heti kun vähänkin tuntuu, että sä ymmärrät tätä rakennetta, niin ota se käyttöön. Jos sä haluat tehdä vähän lisätehtäviä tähän liittyen ja lukea lisää tästä aiheesta, niin mun blogista löytyy thinkingcap.com. Sieltä löytyy paljon blogikirjoituksia suomen kielen opiskelijoille. Toivottavasti sä viihdyt niiden parissa. Nähdään mun seuraavassa videossa. Moikka!